26. kesäkuuta ja kiirettä on pitänyt viime päivinä. Videotakin tullut vähän huonosti tehtyä. Mitä nyt tässä sitä ollaan saatu aikaan? Tässä on kermejä nyt lopulta tänne katolle laitettu. Tässä on tää maalauslinjasto, mikä täällä oli, niin purettu ja siistitty lattioita ja kaikesta mitä sahajauhoa ja hiekkaa ja muuta täällä kurasta muoveja ollukaan. Ja kuivateltu sitä taas tänään ja nyt ruvettu sitten kermejä tänne vähän laittamaan. Tää siivoaminen ehkä täällä katolla oli se isompi juttu. Ja mitä nyt sitten muuten, niin aikaisemmin oli jo tää saunasiiven katto tässä valmis, mut nyt on sitten myös toi olohuoneen puolen katto sitten saatiin eilen ja tänään lopulta levytettyä, että kelit antoi periksi ja siihen toi hiekaton huopa laitettua ja purettiin noi telineet muut sieltä kanssa tänään pois ja sitten tuolla keskikerroksessa on myös siivottu. Siellä on ollut paljon sitten taas tuohon kattorakenteisiin liittyen tavaraa sitten sahattu ja tehty, niin siellä on siivottu ja kerätty niitä poikkeen. Ja nyt sitten seuraavana tämä viimeinen kattopinta tästä oikeastaan tähän asuntoon liittyen, että huomenna olisi tarkoitus lähteä sitten tästä niinku täyttämään ensimmäistä ainakin 5 metriä sitten niinku nämä on noin kattopuut taitaa olla 5-40 pitkiä, että se on varmaan se 5-40 tavallaan, mikä on se ensimmäinen etenemä ja sitten varmaan levytetään se ja laitetaan siihen noin kermit, että saadaan tavallaan niinku kasvatettua nopeasti tätä veden sisälle pääsemistä ja jos tavallaan estettyä rakenteiden kastumista enää, että pääsisi rakenteita sitten kuivumaan. Että ollaan kuitenkin jo heinäkuun lopussa. Täällä keskikerroksessa tosiaan oli paljon kaiken näköistä levyä maalattavana ja sahatavaraa, mitä sitten rakenneltiin tuonne katolle. Täällä oli sirkkelipistettä sitten. Ja nyt se on kanssa siivottu täältä kaikki sahanpurut ja muut poikkeja. Palaset, mitä täällä nyt sitten on ollut, että on vielä jätetty jotain jemmapaloja tuonne seuran viereen, jos tarvii jotain pientä askarella niistä lähinnä ehkä jotain niin kuin tukia tai pätkiä jonnekin räystäälle tuolla räystäslautoja ja muuta. Pitäisi tänne sitten seuraava maalauspiste taas tehdä, että pääsee tuon ylimmän kerroksen räystäslautoja ja muita sitten täällä maalaamaan. Ja kunhan nyt saadaan tätä päätyä sitten myös vesi eristettyä, niin tänne voisi periaatteessa myös ikkunoita sitten ruveta laittamaan, että saataisiin näitä ikkunapaketteja sitten eestä ja sen jälkeen taas kun ikkunat on, niin voisi sitten nämä lattiat raudottaa ja lattialämmitykset tänne sitten asentaa ja pääsisi betonivaluja tännekin tekemään, että pääsee kuivumaan ja saataisiin asiat sitten etenemään. Tällä alhaalla nyt seuraavana sitten askarillaan tähän viimeiset tämän terassitolpat vielä paikalle, että näistä osa jätettiin silloin aiemmin laittamatta, että saatiin tähän kaivinkoneelle enemmän tilaa tulla lähemmäksi, että pääsee puottamaan tuonne taakse maata, mutta nyt tähän päästään sitten tolpat laittamaan siihen, niin kuin näkyy, niin on tänään jo saanut rikkuu betonit valettua tuohon noin, että noin tasallaan noin lähet ja huomenna pääsee tekemään noin sitten loppuun. Sitten jos katsoo, niin toi saunan puolen terassilippa nyt näyttää sitten tällaiselle. Tähän alas tulee vielä sitten paneelointi seinälle ja tuonne kattoon. Ja sitten taas toi olohuoneen puolen lippa ja tässä päädyssä oleva tämmönen terassialue näyttää tolta. Että kyllä tää pikkuhiljaa rupeaa niinku havainnekuvilta näyttämään tossa, mille tää näyttää, kun tuohon terassin kansi tulee, niin rupeaa olemaan jo paljon niin siroman näköinen monella tavalla tää talo sitten ja saa noin maantäytöt tuohon vielä viereen sitten tehtyä, että ei ole enää niin paljon maasta ylöspäin nousevan näköinen. Tuonne ylös kun tulee sitten katto vielä rajaamaan niin on varsin siistin näköinen. En muista, onko aiemmissa videoissa näyttänyt tässä, kun viime viikolla silloin, kun kaivinkone kävi, niin näitä maatöitä tehtiin, siitä nyt oli, mutta sen jälkeen näitä kivipenkereitä tähän vielä käsi on aika paljon
tehnyt ja tää pitäisi vielä pestä, että sade on pikkusen putsannut sitä ja tosta kanssa ruoputeltiin tuota kallioa näkyviin ja pitäisi tasata näitä maita tässäkin vielä ja pestä noin kalliot ja muut näkyviin, että toi kallio saa tuohon tommosena sitten jäädä. Ja siitä sitten tuota, kunhan noin romut lähtee, niin sitten tuohon ylös nurmeen ja siitä semmoinen nätti siirtymä tuonne metsään sitten tuon metsämaapohjaan, että saa tämän niinku siistin näköiseksi. Alkuviikosta kanssa sitten sadepäivän puuhana kasattiin tuohon autotallin ovirakenteita, että turneri ovi tulee meille ja täällä on nämä profiili teräkset on katossa kiinni ja mihin tämä ovi sitten tulee ja tähän on näitä lamelleita nyt ruvettu sitten niinku laittamaan, mutta silloin loppupäivä vielä tämän verran kesken, kun on ollut aurinkoinen keli, niin on kattoja taas tehty, mutta kunhan nyt sitten sateita taas jossain kohti on, niin jatketaan tämä oveasennusta myös. Et. Kohta päästään sitten tuo alakerta laittamaan tarvittaessa aina kiinnikin ja tuo ovi saadaan jolla väliaikas sähköllä tuohon toimimaan. Paljon tässä on taas niinku tapahtunut ja ollut ehkä vähän semmoista hidasta välillä tai sitä valmistelee, vaan nyt taas on sitten niinku tapahtunut hetkeen paljon. Ja katsotaan nyt sitten, että kuinka äkkiä tuo ylin kattopinta saadaan tehty, että miten keli on puolella.